hieman paremmin. Toimintakyky, eli juurikin se kelkka. Olihan sillä toimintakykyä. Kelkka ei näyttänyt sitä kaikkea, mitä siinä on. Että kelkan mukaan se olisi ollut riittämätön. Mutta sitten kun sillä täällä muualla kuitenkin oli pienesti. Eli se jää pienen, mutta pieni toimintakyky on toimintakykyä. Joo. Se meni omin jaloin, teputteli menemään täällä. Pieni koira, pieni rohkeus tapauksessa. Se on -1. Sitten terävyys, kuinka se puolustaa itseään tuolla seinällä. Kohtuulliseksi sitä ei voinut laittaa, vaikka se sanoi sieltä sen pari kertaa, että voisin olla paha, jos mä sattuisin olemaan, mutta kyllä se pienesti sieltä sen sanoi. Se on +1. Pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se on ihana, kun se ukka vaihtui pois, niin sen luo saattoi mennä. Ja hän oli sitä aika ihana, kun se vaihtui tollaiseksi, etkä ollutkaan sellainen kuin ekaksi luulin. Niin kuin myös puolustushalussa. Pieni koira, pieni halu. Että tällä ei ole mun mielestä tällä koiralla. Monesti rotunsa edustajat luulee itsestänsä kovin paljon. Ja tämä on mun mielestä niin käsittää, että se on pikkunen. Ja sillä on haluja, mutta sitten niin kuin, jos leikkiset koirat ajattelee, niin se ajattelisi niin, että ei mun tarvitse. Sä oot iso verrattuna siihen, että sä hoidat sen. Ja sitten taisteluhalu, sitäkin nähtiin. Mutta taisteluhalua katsotaan myös muualla kuin tuossa leikissä. Eli sen toinen erikoisesti semmoinen paikka, missä nähdään, niin on kelkka. Ja ok, taas me nähtiin sitä, mutta ei nähty kohtuullisesti, nähtiin sitä taas pienesti. Et se menee niin -1. Hermorakenne on sen kantava voima, sillä on hyvät arjen hermot, se kyllä kesti nämä kaikki pienelle koiralle aiheutetut suuret paineet, se klaaras ne. Hieman rauhaton on tämä niin +1 sanallinen arvostelumuoto. Sitten mikä siinä oli hirveän kiva, se on pieni koira jälleen. Ja monesti pienet koirat näyttää erityisen temperamenttisilta, semmoisilta, että ne näyttää sähliltä, että ne ei keskity. Mutta tämä keskittyy. Se oli ihan sinne suuntaan kaiken aikaa, missä ne tapahtumat on. Järkevästi ja oikeassa ajassa ja oikein niin suunnattuna. Se on +3 vilkas, puhtaan vilkas, se optimi, mitä koirasta tämän kaavakkeen. Siitä on äärettömän samaa mieltä. Joo. Ja sitten se kovuus, eli muisti. Haalari on sen erikoiskoe. Sinnehän se ei halunnut mennä uudestaan ollenkaan. Se olisi mennyt niin kaukaa kuin pystyy. Ja sitten kelkka. Kelkan selvittäminenhän meillä jäi kesken, että ei se sinne se muisti, että tuo on niin ällöttävä, että olkoon vaikka kuinka hieno farkkutakki ja Jorman pyhä takki, niin mä en sinne mene. Eikä Pipo, ei saanut edes sinne Pipolle. Mutta sitten kun te lähditte kelkalta pois, niin se oli ihan kiva. Sen hännänpää vipsutti pystyssä siellä, että onneksi päästiin pois tuolta. Ja sitten se ei olisi ollut mitään järkeä palata siihen enää sen pehmeyden takia. Se olisi rasittanut sen ihan liikaa tälle testin kulkuun nähden. Se on pehmeä. Muistaa ikävät asiat. Muistaa varmaan myös kivat asiat. Kyllä. Ne, jotka ei ole täällä testiranalla. Sitten se luoksepäästävyys on hyvän tahtoinen, luoksepäästävä, avoin joka tilanteessa. Vaikka sitä oli aiheutettu sille vaikka minkälaisia tilanteita, niin joka kohdassa, kun sit, niin tuomari lähestyi, niin se oli kaveri avoimesti. +3. 45 pistettä. Ja laukauksissa sillä ei ole korvissa tulppia tai muutakaan. Se kuuli, reagoi ensimmäisen vähän. Toinen oli sille, tämä tuli toisentona, ei mitään. Laukaus varma, ihan täysin 3 plussalla. Sitten kun tämä kaavake pisteyttää noita pluspisteitä, 127, ja ikävinä ihmisinä me sitä pienuutta tuosta koirasta löydettiin muutakin kuin ulkoisesti. Toimintakyvyistä, taisteluhalusta ja sitten
tuosta pehmeydestä rokotettiin 41 pistettä pois. Koirasi on saanut 86 loppupistettä ja sen testi oli ainutkertainen. Kyllä. Kiitos. Se on hyvin pettyn näköinen.